Sun tahtiin menee. Sinne alle vaan. Lähtee. Päällä muuten. Sori, 4.3. on tuo matolle numero 1. Hyvä, päälle nyt. Eikö ollut aika edukas tilanne? Kaverihan oli jo käytännössä katolla. Kyllä sillä on irtoa. Jos olisi Allia sen kaveri, niin se olisi saanut jo pisteet. Eipä sen täällä laitettu olla sen peli. Önkiim, hyvä just noin. Mene Tero sinne. Mene. Hyvin passattu. Hai. Väkisin kiinni vaan. En kyllä tuu tuosta. Hyvä just noin, töitä vaan. Omo plantas. Täällä ei oo tehty kyllä yhtään mitään muuta kuin passata. Kyllä kai Tero on voittu. Tässä 0-0 on pysynyt. No, en mä näe, kun mitään mulla vaihtoehto. Ja matolle numero 2, ottelu numero 45. Eli postipelaiko vastaan kotiin viime. Hommia Tero vaan. Jaksaa. Kohta arvotaan voittajan ulkonäön perusteella. Sori, Petteri vastaan viime. Tero minuutti jäljellä. Tulee siitä.
Tiukan näköinen on. Ihan edun... Usko siihen, Tero. Joo, joo, edun näköinen vähintään. Usko siihen, Tero. Just niin. Puoli minuuttia jäljellä, Tero. 30 sekkaa. Puoli minuuttia jäljellä. Pidät kiissiä vaan, kiristät rauhassa. Kiristä, kiristä. Kiristä vaan, tulee sieltä. Usko loppuu. Taju. Jaksat loppuun asti vaan kiristää, ei mitään hätää. Ei oo paljon enää, Tero. Jaksat puristaa. 10 sekkaa. 10 sekkaa, purista vaan. Mitä se etu nyt oikein on? Sen hoito on hannumarilainen baby. Purista, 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 purista. Käsilukko, käsilukko. Vähän tulee. Joo, se on hyvä. Hyvä. Jatkoaika. Ero. Joo. No niin. Yhden miestä menetystä edustuli sen kanssa. Enä saadaan kappalepäätökseen myös matolla numero 4. Se voi tuoda paljon.